Siirrytään tämän päivän saarnaan rukoillen ennen sitä. Rakas taivaallinen Isä, sinä meidän Herramme ja Jumalamme, josta äsken laulettiin, kuinka sinä ruokit meitä maan hedelmillä ja hoidat meitä ihmisiä sinun sanallasi. Sinä olet luonut meidät sanallasi ja me ajattelemme sanoilla, me puhumme sanoilla, me olemme tehty sinun sanallasi. Mutta meidän syntistä kierroon kasvamista, niin sitä ei mikään muu voi oikaista kuin sinun sanasi. Joten me pyydetään, Herra, että sinä oikaiset tänäänkin meitä. Oikaiset meitä kasvamaan suorana ja kauniina ja komeana kohti sinua, Herra, sinun tahtosi mukaan ja loistamaan kirkkauttasi tässä maassa. Auta meitä siis hengelläsi, pyydetään Jeesuksen nimessä. Amen. Joten voidaan avata meidän tämän päivän teksti Matteuksesta, Matteuksen evankeliumista luvusta 5, jakeesta 33, jossa ollaan menossa Matteuksen saarnoissa. Eli kuten muistatte, keskellä vuorisaarnaa ollaan ja Jeesus on saarnaamassa opetuslapsilleen. Ja hän saarnasi nyt näitä erilaisia tapoja tai erilaisia oppeja, joita fariseukset olivat väännelleet. Fariseukset olivat väännelleet ja Jeesus sanoi, että teidän vanhurskautenne täytyy olla suurempaa kuin kirjanoppineiden ja fariseusta. Siellä oli nämä älä vihaa, älä himoitse väärin. Ja erokirjoista puhuttiin viime kerralla. Nyt meillä on sitten tänään neljäs kohta. Neljäs kohta tässä Jeesuksen 6 eri paikassa. Joten jos haluatte kirjoittaa, niin tästä jakeesta 33 alkaa tämmöinen neljäs Jeesuksen pointti. Ja luetaan nyt meidän tekstimme jakeet 33-37. Tämä on Jumalan sana. Vielä olette kuulleet, että esi-isille on sanottu, älä tee väärää valaa ja täytä Herralle vannomasi vala. Mutta minä sanon teille, älkää vannoko lainkaan. Älkää taivaan kautta, sillä se on Jumalan valtaistuin. Älkää maan kautta, sillä se on hänen jalkojensa astinlauta. Älkää myöskään Jerusalemin kautta, sillä se on suuren kuninkaan kaupunki. Älä vanno myöskään pääsi kautta, sillä et sinä pysty tekemään ainuttakaan hiusta valkoiseksi tai mustaksi. Olkoon teidän puheenne kyllä tai ei. Mitä siihen lisätään on pahasta tai laisesta. Niin vaan. Tässä on meidän teksti. Joten Jeesus puhuu nyt vannomisesta, valan tekemistä. Onko meille selvää kaikille, että mitä vannominen tai valan tekeminen tarkoittaa? Kun lapset kuullut koulussa semmoista, että vannon kautta kiven ja kannon, onko joku sanonut näin koskaan? Okei, sitten me ollaan vaan liian vanhoja, koska meille sanottiin. Se tarkoittaa sitä, että sinä lupaat jotain enemmän kuin että sanot vaan, että minä lupaan, vaan sinä sanot vielä, että minä lupaan ja vannon kautta Jumalan. Tai minä vannon kautta nyt sen kiven ja kannon. En tiedä mitä se merkkaa. Mutta vannomisessa on siis kyse vakavasta lupauksesta. Se on sellainen lupaus, että nyt jos sinä lupaat sen vannon kautta kiven ja kannon vielä meni niin, että se jatkaa, että jos lupaukseni syön, niin mörökölli minut vieköön. Eli siinä oli tällainen uhkaus, että jos minä rikon minun lupaukseni, niin mörökölli saa minut viedä. Näin suomalaiset lapset saattoivat aikanaan vannoa. Ja Raamatussa sitten nähdään, että
että siellä on sitten vannottu Jumalan nimessä. Ja siitä on annettu erilaisia ohjeita ja kieltoja ja lakeja. Ja Jeesuskin nyt sitten mainitsee tämän valan tekemisen, vannomisen. Ja hän näyttää siltä, että hän kieltää tämän koko homman tässä. Että älkää vannoko lainkaan, vaikka teille on opetettu, että älä tee väärää valaa ja että täytä Herralle vannomasi vala. Niin lähdetään nyt purkamaan tätä pakettia. Tämä nimittäin ei ole aivan yksiselitteinen, että Jeesus nyt kieltää välttämättä kaikki vannomiset, koska me nähdään myös Raamatussa sitten, kuten tullaan huomaamaan, ohjeita, että miten vannotaan. Ja sitten Paavali esimerkiksi vannoo muun muassa itse yhdessä kohdassa ja näin edespäin. Eli tämä ei aivan ole yksiselitteinen paikka. Mutta me kyllä lopulta ymmärretään, että mitä Jeesus tässä ajaa takaa. Joten katsotaan nyt tuota ensimmäistä jaetta. Jae 33, missä Jeesus sanoi nyt, että teille on, tai esi-isille on sanottu, älä tee väärää valaa ja täytä Herralle vannomasi vala. Niin mistä Jeesus tässä nyt puhuu? Hän viittaa 2. Mooseksen kirjaan ja 3. Mooseksen kirjaan ja 4. Mooseksen kirjaan, missä opetetaan esimerkiksi 5. Mooseksen kirja paikka minusta itse asiassa on ehkä paras tähän esimerkiksi. 5. Mooseksen kirja luku 23 ja 22 sanoo, kun teet lupauksen Herralle, sinun Jumalallesi, älä viivyttele sen täyttämisessä, sillä Herra, sinun Jumalasi, vaatii sinut siitä tilille ja sinä joudut syynalaiseksi. Eli Mooseksen laissa oli tämmöinen kohta, että kun sinä lupaat Jumalalle jotain, niin se täytyy tehdä viivyttelemättä. Ja sitä ei saa rikkoa tai Herra vaatii sinut sitä tilille. Joten sen takia tämä Herralle lupauksen tekeminen oli vakava asia, tällainen vannominen. Ja sen saattoi tehdä sillä tavalla, että lupaa jopa jonkun toisen edessä Herran nimessä. Että minä vannon, että minä maksan sinulle nämä velat takaisin esimerkiksi. Ja silloin tuo täytyy tehdä viivyttelemättä Mooseksen lain mukaan. Mutta sitten Jeesus kuitenkin näyttää nyt tyrmäävän tämän koko homman, niin kuin sanoen, että älkää vannoko lainkaan. Niin miten me nyt lähdetään sitten tätä purkamaan? Että sanoko Jeesus Mooseksen laille, että tämä laki ei enää päde, tai tämä laki on huono laki, koska se edes ylipäätään sanoo, että kun lupaatte jotain Jumalalle, niin en usko näin. Jeesushan itse sanoi, että hän ei ole tullut pyyhkimään yhtään lain piirtoa ennen kuin kaikki on valmista. Eli jotenkin tämä on nyt selitettävissä toisella tapaa. Ja uskonkin, että se ratkaistaan sillä, että voit vannoa oikealla tavalla ja väärällä tavalla. Mutta sinun tulee olla varovainen vannoessasi. Me nähdään, kuinka Uudessa testamentissa esimerkiksi Paavali vannoi tällaisen nasiirilupauksen. Hän vannoi apostolien teoissa luvussa 18 jakeessa 18, niin hän oli leikkauttanut tukkansa, sillä hän oli tehnyt lupauksen. Ja se lupaus oli tällainen nasiirilupaus, että hän pyhittää itsensä Herralle joksikin aikaa. Hän ajoi tukkansa ja oli juomatta viiniä, ja hän oli luvannut tämän Jumalalle. Ja tämä oli tällainen niin kuin Jumalalle tehty lupaus, joka täytyi toteuttaa. Paavali teki sen. Ja Raamattu ei tässä kohtaa ilmaise, että se olisi jotenkin huono juttu, vaan Paavalin työ edistyy, ja tuo oli osa sitä. Toinen
Positiivinen esimerkki vannomisesta nyt vielä sitten on hebrealaiskirjeessä luvussa 6, jakeessa 16. Siellä hebrealaiskirjeen kirjoittaja sanoo, että ihmiset vannovat jonkun itseään suuremman kautta. Vala on heille asian vahvistus ja lopettaa kaikki vastaväitteet. Vala on heille asian vahvistus ja lopettaa kaikki vastaväitteet. Eli minun mielestä tässä vala esitetään myös tällaisena positiivisena asiana. Eli jos on olemassa riita, niin tuollainen vala voi lopettaa sen riidan, lopettaa kaikki vastaväitteet. Ja mistä tämä nyt sitten tulee tämä ajatus hebrealaiskirjeen kirjoittajalle, niin se tulee toisesta Mooseksen kirjasta, Eksoduksesta. Siellä oli laissa tällainen kohta, 2 Mooses 22 ja 9, jos haluatte katsoa. 22 ja 9, niin tilanne oli tällainen. Jos joku antaa toiselle aasin, härän, lampaan tai minkä tahansa eläimen säilytettäväksi, ja se kuolee, tai vahingoittuu tai ryöstetään kenenkään näkemättä, eli kukaan ei ole nyt nähnyt, että sitä lainattua eläintä on ryöstetty, tai se kuolee, niin siitähän syntyy epäilys tietysti, että hetkonen, että oletko sinä, joka lainasit tämän, niin oletko sinä nyt varastanut sen, tai oletko sinä nyt syönyt sen, tai jotain. Niin jos tuo, kenelle se eläin on lainattu, ei ole tehnyt mitään näistä, hän on viaton, niin hänen tulee tehdä seuraava juttu. Herran edessä vannottu vala ratkaiskoon heidän välinsä. Ellei toinen ole kajonnut toisen omaisuuteen, omistajan on hyväksyttävä vala, eikä korvausta tarvitse maksaa. Eli tällainen tilanne, jossa ei ole todistajia nyt siitä rikoksesta, mahdollisesta rikoksesta, ja toinen sanoo, minä en ole tehnyt sitä, niin hän vannoo sen nyt oikeudessa Jumalan edessä, että minä en ole tehnyt sitä. Ja sen tulee kelvata nyt sille ihmiselle, joka lainasi hänelle, sen takia, että Herra on nyt ottanut vastuun tästä tilanteesta. Ja jos hän vannoo väärän valan tuon toiselle, jos hän huijaa siinä tilanteessa, niin Herra vaatii hänet tilille siitä. Ja Herra antaa hänelle rankaisun siitä. Jopa Suomen laissa on sellainen kohta kuin väärä vala, jonka voit antaa. Ja siitä Suomen lakikin rankaisee. Eli tällaisissa tilanteissa Mooseksen laki auttoi ratkaisemaan riidoissa. Sen jälkeen kun tuo vala oli tehty, niin riita on poikki ja riita on ratkaistu. Joten uskon, että tämä oli hyvä tapa tehdä vala. Eikä Jeesus minun mielestäni puutu tällaiseen. Mutta tuo on hyvin erityinen tilanne. Niin kuin huomatte, tuo ei ole mikään jokapäiväinen tilanne. Sitten toinen sellainen hyvä esimerkki valasta. 1. Samuelin kirja. Muistatte ehkä Hannan 1. Samuelin kirjasta. Aivan sen alussa, ensimmäisessä jakeessa. Tai siis ensimmäisessä luvussa ja 11, niin Hanna teki lupauksen ja sanoi, Herra Sebaot, jos sinä katsot palvelijattaresi kurjuutta ja muistat minua, etkä unohda palvelijatartasi, vaan annat minulle poikalapsen, niin minä annan hänet Herralle koko hänen eliniäkseen, eikä partaveitsi ole koskettava hänen päätään. Eli Hanna lupasi Jumalalle, että jos minä saan pojan, niin minä annan sen pojan sinulle koko elämäksesi. Ja hänestä tulee sinun oma nasiirisi, eli tällainen Jumalalle pyhitetty. Ja kuka tuo poika sitten oli? Niin hän oli Samuel. Ja oliko Samuel hyvä vai paha mies? No kiitos Herralle, hän oli hyvä mies. Hän oli Israelin viimeinen tuomari ja hän voiteli Daavidin kuninkaaksi.
ja niin edelleen. Kansa rakasti Samuelia, joten oliko tuo Hannan lupaus nyt sitten paha asia? Niin ei se siltä kyllä näytä. Sillä se lupaus myös täytettiin. Sen takia se ei ollut paha asia. Hän täytti sen lupauksen Jumalalle. Joten se toi jopa kunniaa Jumalalle, kun hän täytti lupauksen. Mutta sitten meillä on myös esimerkkejä pahoista lupauksista. Kun ollaan luvattu Jumalalle jotain ja se onkin ollut paha asia. Mutta ne on ollut pahoja sen takia, että niitä ei ole täytetty tai että ne on tehty pahat mielessä. Esimerkiksi toinen Samuelin kirja sitten. Toinen Samuelin kirja luku 15 ja 7. Niin siellä on nyt Daavidin poika Absalom, joka oli paha mies. Niin hän sanoo siellä, että salli minun mennä Hebroniin täyttämään lupaus, jonka olen tehnyt Herralle. Siellä asuessani Aramin kesurissa palvelisi teki tämän lupauksen. Jos Herra tuo minut takaisin Jerusalemiin, niin minä palvelen Herraa. Ja kuningas sanoi, mene rauhassa, ja niin Absalom lähti Hebroniin, mutta hän oli lähettänyt salaa lähettejä kaikkiin Israelin heimoihin. Eli toinen Samuelin kirja 15.7 alkaen. Niin Absalom siis valehteli tässä kuninkaalle, että hän menisi täyttämään Herralle tekemän lupauksen. Ja kuningas on silleen, hyvä juttu, menen vaan. Ja hän menee ja hän aloittaa vallankumouksen tuota kuningasta vastaan. Joten hän huijaa, että muka hän on Jumalalle jotain luvannut. Joten totta kai vielä kuninkaan on tavallaan päästettävä. Tai se ainakin kuulostaa siltä. Totta kai on päästettävä tekemään toisen lupaus, täyttämään toisen lupaus, jonka hän on tehnyt Jumalalle. Mutta hän oli huijannut tuossa tilanteessa. Joten hän tekee kaksinkertaista syntiä, kun hän ensinnäkin huijaa, että hän on muka tehnyt lupauksen ja hän ei tietenkään vielä täytä yhtään mitään lupausta. Päinvastoin hän tekee vielä kolmannen synnin ja hän tekee vallankumouksen Daavidia kuningasta vastaan. Eli tämä oli nyt esimerkki siitä, että todellakin Jumalalle voidaan luvata asioita väärin, tai vielä käyttää Jumalan nimeä väärin tässä tilanteessa. Sanoa, että minä lupasin Herralle, että minun täytyy lähteä nyt. Hän käytti Jumalan nimeä väärin. Hän rikkoi 3. käskyä 10 käskystä. Ja Uudessa testamentissakin on huonoja esimerkkiä valoista. Ehkä muistatte apostolien teot 23 ja 12, niin siellä juutalaiset nyt vannoivat valan, etteivät söisi eivätkä joisi ennen kuin ovat tappaneet Paavalin. Eli he vannoivat, että me ei syödä mitään ennen kuin Paavali on kuollut. He vannoivat tällaisen valan ja he saattoivat valaa sen tai vannoa sen taivaan tai maan kautta. Ja silloin se vala ei itse asiassa ollut niin vakava heidän mielestään, mutta joka tapauksessa he vannoivat pahan valan. Ja sitten vielä viimeisenä näytän yhden hyvän esimerkin. Hyvän esimerkin, jota Paavali käyttää. Hän itse vannoo Uudessa testamentissa. Galatalaiskirje 1 ja 20. Hän sanoo, Jumalan edessä vakuutan, että se, mitä teille kirjoitan, ei ole valhetta. Hän vakuuttaa ja kutsuu Jumalan todistajaksi, että hän puhuu totta. Niin, onko tämä paha asia teistä? Ei ole, sillä Paavali puhui totta. Hänessä ei ollut vilppiä. Ja ehkä kysymys kuuluu, että oliko Paavalin tarve tehdä näin? Niin tässä tilanteessa
näköjään oli. Tässä tilanteessa näköjään oli, sillä Galatan seurakunta taas oli niin vaikeassa tilanteessa. Hänen täytyi ottaa raskaat aseet käyttöön. Häntä epäiltiin, että onko hän edes apostoli. Ja onko hänellä oikea evankeliumi. Niin hän sanoo Jumalan edessä, hän vakuuttaa, että hänellä on oikea evankeliumi. Hän puhuu totta, hän ei puhu valhetta. Ja hän asettaa itsensä vähän niin kuin jopa kirouksen uhalla nyt siihen, että minä puhun totta. Jumala minua rangaiskoon, jos en puhu totta. Eli hän todella ottaa nyt raskaat aseet käyttöön. Mutta painosanalla raskaat aseet. Näitä raskaita aseita ei tule käyttää kevyin perustein. Ja uskon, että se on nyt se syy, minkä takia Jeesus sanoo, että on parempi olla vannomatta lainkaan. Ei tule vannoa ollenkaan. Nimittäin tuo 5. Mooseksen kirjan paikka, joka luettiin alussa, jossa sanottiin, että kun teet lupauksen Herralle, niin älä viivyttele sen täyttämisessä, sillä muuten joudut syynalaiseksi. Niin se jatkuu näin. 5. Mooses 23, jae 23 sanoo, jos sen sijaan jätät lupauksen tekemättä, et joudu syynalaiseksi. Täytä Herralle Jumalallesi vapaaehtoisesti antamasi lupaus, se mitä suusi on puhunut. Eli tuo laki näyttää, että jos jätät kokonaan lupaamatta, niin et joudu syylliseksi. Eli voit aivan hyvin jättää lupaamatta. Ja jos nyt olet vapaaehtoisesti, alleviivaten vapaaehtoisesti luvannut jotain, niin silloin sinun täytyy täyttää se. Mutta jos jätät lupaamatta, et joudu syynalaiseksi. Ja uskon, että tätä kohtaa Jeesus nimenomaan nostaa ylös. Ja sille on tietysti vielä omat syynsäkin. Siihen aikaan nimittäin, niin kuin ehkä nykyaikaankin, niin oli tapana sitten vannoa niin kuin turhaan ja paljon. Oletteko te koskaan kuulleet, että joku sanoo teille vaikka, että minä vannon, että teen tämän. Tai että no Amerikassa ainakin ohjelmissa näkyy, että amerikkalaiset sanoo, että I swear I will do this. Please, I swear. Ja tuo swear tarkoittaa, että minä vannon. Suomessa se on ehkä vähän harvinaisempaa. En tiedä, onko Saksassa tapana tehdä niin. Mutta ainakin Jeesuksen aikaan niin se oli tapana. Ja uskon, että tämän takia Jeesus sanoo, että teidän on parempi olla vannomatta ollenkaan, sillä meidät ihmiset tuntien, me rikomme meidän lupauksiamme ja me emme pidä sitä, mitä vannomme. Ja jos olemme tehneet niin suuren ja painavan palan, että Jumala vaatii meidät siitä tilille, niin ei meidän kannata tehdä sellaisia turhaan. Varsinkaan kun se ei ole edes pakollista. Jos vaan toistuvasti ihminen rikkoo ja ihmiset rikkoo Jumalalle antamia lupauksia, niin toistuvasti ihmiset vetävät lokaan Jumalan nimen. Toistuvasti ihmiset tahraavat Jumalan nimen. Koska mitä se lupaus Jumalan nimessä enää yhtään merkitsee, kun kaikki vaan rikkoo sitä koko ajan. Vannomatta paras on suomalainenkin eräs sananlasku. Vannomatta paras. Silloin Jeesuksen aikaan niin oli tällainen yhteisö, juutalaisten yhteisö, joka eli erillään Jerusalemista ja erillään kaikista muista juutalaisista. Niiden nimi oli essealaiset. Ja ne asuivat semmoisessa paikassa kuin Qumran. Ja sieltä löydettiin tässä viime vuosituhannen lopulla niin sellaiset kuolleen meren kääröt esimerkiksi. Ne oli sellaiset erityisen vanhat
kirjakääröt, jossa oli Raamatun tekstejä. Ja semmoinen pikkupoika löysi ne, kun hän viskasi kiven luolaan ja siellä särkyi ruukku ja sieltä ruukusta löytyy näitä kääröjä. Niin ne kääröt oli näiden essealaisten kirjoittamia. Ja nämä essealaiset olivat hyvin hartaita juutalaisia. He halusivat elää eristyksessä muista, esimerkiksi fariseuksistakin, ja he odottivat Messiasta. Ja heistä kirjoitetaan, tämmöinen historioitseva Josefus kirjoitti, että heidän sanansa oli vannottua valaa lujempi. Sillä he uskoivat, että se, jonka sanaa ei uskottu ilman, että sitä vahvistetaan jollain valalla, vetoamalla Jumalaan, niin sellainen ihminen on jo Jumalan tuomitsema. Essealaiset siis vältti vannomista, jota kaikki ympärillä muut tekivät paljon. Ainoastaan yksi tilanne oli, jolloin he itse asiassa kuitenkin vannoivat. Ja se oli, jos heidän joukkoonsa liittyi joku uusi. Ja silloin täytyy tehdä tällainen liittovala. Joten he välttivät myös tällaista jokapäivän vannomista, mutta heillä oli olemassa vakavia tilanteita, jolloin se vala otetaan käyttöön. Eli jokapäivän vannomiset pois, mutta vakavassa tilanteessa, kuten liiton tekemisessä nyt, niin vala oli ok. Ja mitä sitten fariseukset olivat vielä tehneet? Fariseukset ja kirjanoppineet, joista nyt Jeesus tässäkin puhuu. Mitä ne olivat sitten keksineet? Niin he olivat keksineet kaikenlaisia keinoja kiertää nyt näitä lakeja. Eli he kyllä tiesivät, että älä tee väärää valaa ja täytä Herralle vannomasi valaa. He tiesivät nämä jutut täysin. Mutta he olivat keksineet esimerkiksi niin, että jospa vannookin taivaan nimeen tai jospa vannoo maan nimeen ja rikkoo sen valan, niin sitä ihmistä ei voidakaan rangaista nyt, että hän olisi tehnyt väärän valan. Koska ei hän vannonut Jumalan nimeen. Tai sitten hän voi vannoa vaikka oman päänsä kautta tai kiven ja kannon kautta. Niin tällainen teksti esimerkiksi ihan löytyy tällaisessa Mishnahissa, tällaisessa rabbiinisen juutalaisuuden lain tulkintakirjassa. Siellä luki, että jos todistaja vannoo valan taivaan ja maan nimeen, nämä todistajat vapautetaan vastuusta väärän valan vannomisesta, koska kyseessä ei ole Jumalan nimeen vannottu vala. Ja tuosta nähdään, että he olivat siis kiertäneet tämän Jumalan lain ja he vannoivat. Minkä takia he vannoivat? No sen takia, että heitä ehkä uskottaisiin paremmin tai heidän sanoillaan olisi suurempi paino. Se saattoi olla jopa tietynlaista sellaista vähän niin kuin kiusaamista tai sellaista, että yritetään nyt vaan vakuuttaa toinen sillä, että minä taivaan kautta vannon, että tämä on totta. Tai etkö sinä nyt taivaan tähden uskottaa jotain. Niin tällaisiin asioihin muun muassa Jeesus puuttuu, kun hän sanoo, älkää vannoko taivaan kautta, sillä se on Jumalan valtaistuin. Jos vannotte taivaan kautta, niin te tahraatte Jumalaa. Älkää vannoko maan kautta, sillä se on Jumalan astin lauta. Te tahraatte siinäkin Jumalaa. Älkääkä oman kaupunkine Jerusaleminkaan kautta vanno, se on suuren kuninkaan Daavidin kaupunki. Ja ei oman päänsäkään kautta, sillä Jumala itse asiassa on siitäkin vastuussa. Niin tällaista vastaan Jeesus opettaa. Koska oltiin alettu kikkailemaan Jumalan lain ympärillä tällaisilla vannomisilla. Ja sen takia
Opetuslapset eivät saa syyllistyä tällaiseen kikkailuun, vaan heidän puheenne, niin kuin Jeesus sanoi tuossa viimeisessä jakeessa, olkoon teidän puheenne kyllä tai ei. Mitä siihen lisätään on pahasta. Eli opetuslasten, meidän tulee olla niin rehellisiä, niin luotettavia, että jos me sanomme, että kyllä, minä tulen huomenna kello 9 sinun luoksi, niin sinun ei tarvitse luvata sitä minkään kautta, sinun ei tarvitse vahvistaa sitä sanasi minkään kautta, vaan se ihminen, jolle sinä sanot, että minä tulen huomenna kello 9, niin hän tietää, että sinä tulet huomenna kello 9. Ja jos sinä joudut liikenneonnettomuuteen siinä välillä, niin sinä soitat sitten, että minä en pääsekään tulemaan. Mutta sinä olet niin sitoutunut totuuteen, että hän tietää, että kyllä tarkoittaa kyllä ja ei tarkoittaa ei. Ilman mitään vahvisteluja, ilman mitään vannomisia. Eli meidän tulee niin sanotusti, Jeesus sanoo, olla sanansa mittaisia. Sanamme mittaisia. Minkä takia? Jeesus ei koskaan opeta joitain juttuja ihan vaan sen takia, että hän nyt vain haluaa. Että Jumala nyt vaan haluaa, että me ollaan tällaisia. Vaan Jumala opettaa sellaisia juttuja hänen lapsilleen, koska hän on sellainen. Hän on luotettava ja hänen sanansa voi luottaa. Jos hän sanoo jonkun yhdenkin sanan Raamatussa, yhdenkin lauseen Raamatussa, niin hän ei tarvitse mitään vakuutteluja siihen, vaan se tarkoittaa sitä, koska hän ei valehtele. Hänessä ei ole mitään vilppiä. Ja hän tekee meistä samanlaisia. Ja hän haluaa, että me käyttäydymme samalla tavalla. Koska mitä jos joku tietää, että minä olen Jeesuksen seuraaja ja minun sanani ei voi luottaa, niin sehän tahraa Jeesuksen nimen, sehän tahraa Jumalan nimen. Ei niihin kristittyihin voi luottaa. Ei niihin uskoviin voi luottaa. Yksikin lupasi minulle, että hän tuo minulle lainaan auton ja ei hän tuonut. Ei hän edes lähettänyt minulle mitään viestiä. Unohti vaan koko homma. Tai vielä pahempaa, että hän vannottaa, että minä kyllä Jumala edessä vakuutan, että tuon sinulle sen auton, mutta ei tuo. Silloin sinä olet rikkonut vielä itse Jumalaakin vastaan ja sinä joudut vastuuseen siitä. Joten olkoon meidän kyllämme kyllä ja ei. Eikö se olekin jopa vähän niin kuin vaikuttaa epärehelliseltä, jos joku tulee sinulta pyytämään, että please anna minulle 10 euroa, että minä ihan varmasti vannon, että minä annan sen sinulle takaisin ensi viikolla. Niin se jopa herättää enemmän sellaista epäluottamusta, kun joudut vahvistelemaan sitä. Sinä voit sanoa vaan, että saisinko minä sinulta, olisitko niin kiltti, että antaisit 10 euroa minulle lainaksi? Minä annan sen ensi viikolla takaisin, maanantaina. Maanantaina saan palkan, silloin saat rahasi. Ja tämä riittää. Meidän ei tarvitse sitä vahvistaa millään. Eli tällä tavalla me sitten kirkastaisimme Jumalaa. Ja tällä tavalla meidän vanhurskautamme olisi suurempi kuin fariseustin ja kirjanoppiden, jotka kaikilla keinoin kikkailivat niiden sanoissaan ja vielä keksivät tällaisia pakoreittejä omista lupauksistaan, että no minä vannoin vaan maan kautta, niin ei se niin suuri lupaus ollutkaan. Hirveän tarkkana saisi olla, että minkä kautta se nyt oikein vannoo, että miten paljon tähän voi luottaa ja miten paljon ei. Ranskassa oli sellainen sanonta reformaation jälkeen, että kun siellä oli tämmöisiä ranskalaisia reformoituja kuin hugenotit, Huguenots, niin hugenotit olivat niin rehellisiä, että sanottiin vielä pitkään sen jälkeen, että tuo kaveri on yhtä rehellinen kuin hugenotti. Honest as a Huguenot. Niin siinä on meille mallia myös siitä, että miten rehellisenä maailmankin meitä tulisi pitää.
Kerran olen ilokseni kuullut tuolla ihan töissäkin, kun eräs työkaveri sanoi, että se asiakas taisi olla niitä jonkin sortin uskovia tai seurakuntamiehiä, että viitaten siihen, että häneen ehkä voi luottaa. Niin tällaisia tulee Jeesuksen opetuslasten olla. Sellaisia, että meihin tiedetään, että meihin voi luottaa. Ja jos me jotain sanomme, niin me sen pidämme. Joten kavahtakaamme kaikkea sellaista epärehellisyyttä ja sitä, että me pidä sanaamme. Ja pitäkäämme myös lupauksemme. Sitäkin tämä tarkoittaa. Ja sitten se tarkoittaa myös sitä, että meidän tulee harkita, että mitä me oikein lupaamme. Voidaanko täyttää meidän lupauksemme? Ei siis luvata hätäisesti. Olkoon meidän kyllä, kyllä ja ei. Ei ja mitä siihen lisätään on pahasta. Sillä se enemmän alleviivaa nyt epärehellisyyttä. Ja se saattaa vielä meille tukalaan paikkaan. Koska pitää sitten täyttää se vala. Eli jos sitten kuitenkin olet tehnyt jollekin lupauksen Jumalan edessä tai Jumalalle, niin silloin vala tulee täyttää, lupaus tulee täyttää. Ja tämän takia on parempi olla vannomatta. Mutta, tähän tulee yksi mutta. Siitä huolimatta uskon, kuten essealaiset uskoivat, että on olemassa kuitenkin joitain tiettyjä paikkoja, joissa valoilla on vielä merkitys ja valoja voidaan tehdä kristittynä. Tiedän, että tästä ollaan myös eri mieltä, mutta minä en mitään muuta selitystä näille kaikille löydä kuin se, että on vielä tietyt paikat. Esimerkiksi, jos meillä olisi käytössä tällainen vastaavanlainen laki kuin juutalaisilla, että jos nyt toisen eläin, joka on lainattu toiselle, niin kuolee ja ei ole ketään todistajaa, ja meidän oikeudessa se ratkaistaisiin niin, että nyt Jumalan edessä vannotaan, että minä en ole sille eläimelle tehnyt mitään, niin uskon, että viaton kristitty olisi tuossa tilanteessa nimenomaan tekisi oikein, jos hän vannoisi Herran edessä, niin kuin tuossa Mooseksen lain kohdassakin sanottiin. Ja se on mielenkiintoinen asia, että suomalaisessa oikeudenkäynnissäkin on tällainen vala tai vakuutus, jos sinä menet esimerkiksi todistajaksi. Jos on tapahtunut rikos ja sinua pyydetään, tulepa kertomaan sinun todistuksesi tästä rikoksesta, niin sinun on annettava joko vala tai vakuutus. Ja vala on uskonnollinen ja vakuutus on sekulaari. Se vala menee näin Suomen oikeudessa. Minä, Matti, tai sanotaan, että tässä tilanteessa Jaska, vannon kaikkivaltiaan ja kaikki tietävän Jumalan kautta, että kerron kaiken totuuden tässä asiassa, enkä salaa, lisää tai muuta mitään. Eli meillä on Suomen oikeudenkäynnissä olemassa tällainen Jumalan edessä tehtävä vala, jossa vakuutetaan, että ei salata, eikä lisätä, eikä muuteta yhtään mitään, vaan kerrotaan totuus. Ja tämähän on Raamatun valossa niin vakava vala, jossa nyt se todistaja asettaa itsensä Jumalan rangaistuksen uhan alle, jos hän jotain valehtelisi. Ja silloin se tulee ottaa tosiaan vakavasti. No jos uskovainen ajattelisi, että hän ei halua tätä tehdä, niin sitten Suomessahan annetaan tämä vakuutuksen mahdollisuus. Tämä vakuutus, missä sitten oman kunniani ja oman tuntoni kautta niin vakuutan, että kerron kaiken totuuden ja niin edelleen. Mitä te sanotte, voisitteko te tehdä sitten sellaisen? Voisitteko oman tuntonne ja kunnianne kautta vakuuttaa? Jeesushan kieltää myös vannomasta oman päänsä kautta. Ja tämä saattaa ehkä kuulostaa samalta. Tai sitten kuvitellaan, että jos me niin kuin oman syntisen kunniamme kautta tai oman tuntomme kautta vannomme jotain
ainakaan ilman Kristusta, niin minun mielestä se ei edes merkkaa yhtään mitään. Et jos jumalaton vannoo oman kunniansa tai omantuntonsa kautta, niin ei millään pahalla, mutta minusta se ei merkkaa hirveän paljon. Ja kristityn kohdalla se voi jotain ehkä merkata. John Piper oli vielä sitä mieltä, hän uskoi, että mitään valoja ei tule tehdä Jeesuksen tällaisesta kiellosta. Niin hän vielä tekisi tällä tavalla sitten, että hän painottaisi tuomarille, että hyvä tuomari, että minä olen niin sitoutunut totuuteen ja totuuden Jumalaan ja hänen palvomisensa, että minä kerron totuuden, enkä mitään poista. Ja jos minä tekisin tällaisen valan, niin minä tuottaisin tuolle totuuden Jumalalle häpeää. Joten hän lupaisi tällä tavoin kertoa, ja tämä olisi sitten todistus jollekin muillekin. Ja joo, sekin voi olla keino. Jos sinun omatuntosi syyttää sinua, että et voi tehdä valaa millään tavalla, koska uskot, että Jeesuksen opetus sitä tarkoittaa, niin perustele se sitten vaikka näin tuomarille, mutta perustele se. Silti ole sitoutunut totuuteen. Mutta minä uskon, että silti kristitty voi tehdä tuollaisen valan, koska esimerkiksi hebrealaiskirje sanoi, että vala on asian vahvistus ja se lopettaa vastaväitteet, koska se jättää vastuun ja asian ajamisen Jumalalle. Se toimii pelokkeena myös sille vannojalle. Ja jos vannojaa ei kiinnosta, rikkoko valan vai ei, niin hän saa sitten viimeisellä tuomiolla kohdata seurauksensa viimeistään. Voi jopa tässä ajassa. Ja sitten myös esimerkiksi avioliiton solmimisessa. Tämä on toinen esimerkki. Avioliiton solmimisessa me teemme tämmöisen vihkivalan. Me lupaamme Jumalan edessä olla uskollisia meidän puolisoillemme. Rakastaa tätä myötä- ja vastoinkäymisissä. Niin uskon, että tämä on myös hyvä vala, kun se pidetään. Sillä se on hyvin samankaltainen vala kuin liittolupaus, jonka Jumala antoi Abrahamille. Jumala vannoi ja piti vannomansa valan, ja niin myös meidän tulee vannoa ja pitää vannomamme valaa puolisoamme kohtaan. Ja tämän kaiken kuuluu alleviivata sen valan vakavuutta myös. Uskollisuus puolisoa kohtaan ei pelkästään satuta, tai uskottomuus puolisoa kohtaan ei pelkästään satuta puolisoa, vaan se on vielä Jumalalle tehdyn lupauksen rikkominen. Joten yhteenvetona uskon, että tietyissä tilanteissa, harvinaisissa tilanteissa, ei ole väärin vannoa, kuten vihkivala tai oikeudenkäynti, mutta meidän tulee todella pitää niitä harvinaisina. Uskon, että se on Jeesuksen pointti, että vala on niin vakava asia, että parempi teidän on jättää vannomatta kokonaan. Ja ei varmastikaan joka päivä. Että arjessa teidän sananne tulee olla kyllä ja ei, ja niihin tulee luottaa, koska me olemme niin sitoutuneita meidän totuuden Jumalaamme. Me arvostamme ja rakastamme totuutta niin paljon, että ihmiset tietävät, että kun sanomme kyllä, se on kyllä. Ja tätä minun mielestä tukee sananlaskut 20:25. Siellä sanotaan, ihmiselle on ansaksi luvata nopeasti pyhä lahja ja vasta sitten harkita lupauksia. Nopea lupaus, huono asia. Saarnaaja 5:3-5 sanoo, kun teet lupauksen Jumalalle, täytä se viivyttelemättä, sillä hän ei mielisty tyhmiin. Täytä siis mitä lupaat. On parempi, että et lupaa, kuin että lupaat etkä täytä. Taas kerran, on parempi, että et lupaa, kuin että lupaat etkä täytä. Älä anna suusi saattaa ruumistasi syylliseksi. Äläkä sano Jumalan sanan saattaen edessä. Se oli erehdys.
Miksi Jumalan pitäisi vihastua sinun puheeseesi ja turmella kättäsi työt? On parempi olla lupaamatta, mutta jos luvataan, niin meidän tulee se täyttää. Ja tämän takia uskon, että jos me joskus siis menemme todistamaan oikeudessa, voimme oikeudessa vannoa Jumalan edessä kertovamme totuuden, ja silloin me kerromme totuuden. Tai jos me mennään armeijaan, niin kuin minä menin Suomessa, niin minun täytyy tehdä sotilasvala. Minä vannoin Jumalan edessä, että minä puolustan tätä maata viimeisen hengenvetoni. Se on hurja vala ja minun täytyy se täyttää. Tai jos sinun pitää lääkärinä tehdä lääkärin vala, niin kuin minun siskoni ehkä jossain vaiheessa täytyy. Jos sinun täytyy tehdä Hippokrateen vala, jossa vannotaan Apollonin ja muiden epäjumalien nimeen, niin sitä en salli. Sillä Jumala sanoo 5. Mooseksen kirja 6.13, pelkää Herraa Jumalasi, palvele häntä, vanno valasi hänen nimessään. Hän jopa sanoo siellä, että ei kenenkään muun Jumalan nimessä, vaan hänen nimessään. Mutta harvinaisessa tilanteessa uskon, että me voimme vannoa, ja silloin meidän tulee tehdä se Jahven nimessä. Mutta olkoon se harvinaista, ja muuten Herra auttakoon, että meidän puheemme on niin rehellistä ja luotettavaa, että kun Jumalatonkin kuulee meidän sanovan kyllä tai ei, niin hän tietää ja huomaa sen käytännössä. Herra meitä siinä auttakoon, että hänen opetuslasten vanhurskaus olisi suurempaa kuin fariseustin ja kirjanoppineiden vanhurskaus. Ja varjelkoon, että me kikkailisi sanoillamme, ettemme pettäisi lupauksiamme, eikä meissä olisi epäluotettavuuden häivääkään. Taivaallinen Isä, sinä totuuden Jumala, sinä joka olet itse totuus, sinä joka et ole yhtään lupaustasi jättänyt täyttämättä, etkä ole edes ajatellut niiden rikkomista. Anna anteeksi, Herra, että olemme jopa sellaista tehneet. Anna anteeksi, että me emme ole täyttäneet kaikkia lupauksiamme. Anna anteeksi, että me olemme tehneet hätäisiä lupauksia. Tai olemme olleet huolettomia lupaustemme kanssa. Anna anteeksi, että meidän kyllä ei ole ollut aina kyllä. Ja anna anteeksi, että meidän ei ole ollut aina ei. Mutta anna niiden olla, Herra. Auta, että sinun armossasi kasvaisimme niin, että olisimme niin luotettavia, olisimme sellainen totuuden pylväs, joksi sinä haluat sinun seurakuntasi, että maailmakin sen näkee. Että maailma näkee, että on ne ärsyttäviä, ne kristityt, mutta ainakin ne puhuu totta. Herra, auta, etteivät näkisi meitä edes ärsyttävinä. Auta, Herra, että myös pidämme meidän lupauksemme, jotka olemme sinun edessä tehnyt meidän puolisoillemme, esivallalle. Ja Herra, käytä niitä sinun kunniaksesi. Anna meidän täyttää ne lupaukset sinun kunniaksi. Juoksumme loppuun saakka, kunnes olemme sinun edessäsi, ja auta, ettei meillä ole tunnollamme yhtään rikottua lupausta, vaan ne ovat saaneet kirkastaa sinua. Ja kiitos Herra, Jeesus, sinun suuresta armostasi, että jos me olemme rikkoneet lupauksen, tai jos me olemme tehneet hätäisiä lupauksia, niin sinä armahdat katuvaa. Sinä annat armon katuvalla. Tästä me kiitämme sinua, Herra Jeesus, ja pyydämme, auta meitä armossasi.